Eli olen Eija Grönholm, olen toiminut 12 vuotta sijaisvanhempana. Eli tällä hetkellä 14-vuotias on meille 2-vuotiaana tullut tyttö. Sitten olen myös toiminut lyhytaikaisena perhehoitajana 10 lapselle. Tällä hetkellä en toimi lyhytaikaisena. Ja meillä on menossa nyt 6. sosiaalityöntekijä, että tämä vaihtuvuus on yksi semmoinen iso juttu, mikä vaikuttaa siihen, että miten tätä perhehoitajuutta voi toteuttaa. Sekä lapsi tapaa sosiaalityöntekijää äärimmäisen harvoin, käytännössä ainakin. Nykyisin vissiin kuuluisi tavata 2 kertaa vuodessa. Olen jutellut tässä useampien sijaisvanhempien kanssa, niin se kerran vuodessa on ehkä totuus tällä hetkellä. Ja nyt tässä mietityttää nyt tämä, että kun näitä työntekijöitä tulee paljon, siinä on varmaan paljon hyvääkin, niin kuin on kuultu, mutta miten se yhteistyö, mihin Anna-Kaisakin tuossa viittasi, niin sitten toimii. Että miten ne kaikki saadaan nivottua yhteen, että mikä sosiaalityöntekijä lapsen kannalta ja sitten meille oma vastuutyöntekijä, niin miten se toimii yhteen. Ja tästä ammattitaidosta ja osaamisesta, kun oli puhetta, Anna-Kaisa muun muassa mainitsi, niin se on semmoinen tosi tärkeä asia kanssa, että se tulee esiin tässä se sosiaalityöntekijän osaaminen ja ammattitaito ja se yhteyden pitäminen niin kuin meihin perhehoitajiin. Et mulla on 6 erilaista kokemusta ja ne on oikeasti erilaisia. Joskus se toimii ja koen, että on saanut tukea, joskus se on toiminut huonosti ja on kokenut, että en ole saanut mitään tukea. On oikeastaan monet asiat joutunut sitten tekemään itse, niin kuin itse parhaaksi nähnyt ja hankkimaan tietoa sieltä, mistä voi. Ja tietenkin sitten, kun meitä perhehoitajat sitoo tämä salassapitovelvollisuus, joka me halutaan täyttää, niin meillä on rajallista, mistä me voidaan sitten kysyä sitä apua ja keneltä ja kenen kanssa olla yhteydessä, niin se työntekijän saavutettavuus on tosi tärkeää. Että se, että sosiaalityöntekijä on tavoitettavissa, niin se on mun korviin kuuluneen perusteella se, että se on iso ongelma. Että jos on joku iso asia tai pieni asia, niin työntekijää ei tavoita. Ja silloin on yksin sen ongelmansa kanssa. Mulla on tuore esimerkki, joka on positiivinen. Mulla oli tässä 2 viikkoa sitten iso haaste omassa perheessä, oman tytön kohdalla, niin mä oon monessa mukana tuolla perhehoidossa, niin mulla on lukuisa joukkopuhelinnumeroja mun puhelimessa. Mä soitin kaikille, kelle mä keksin. Ja ei mennyt hirveän kauan, kun ensimmäinen soitti takaisin ja saman puhelun aikana koputti jo toinenkin. Että se oli joskus niinkin. Että joskus se myös toimii, mutta oma sosiaalityöntekijä ei kylläkään vastannut. Ja sitten siihen semmoinen käytännön juttu, että joillakin toimii ihan tämä vastaajapalvelu, että jos mä soitan sosiaalityöntekijälle, hän ei vastaa tänään eikä huomenna, niin mä en tiedä, onko hän kenties viikonlomalla 2 viikon vai tietääkö kukaan. Niin jos siellä on joku vastaaja sanomassa, niin mä tiedän, että otanko mä yhteyttä johonkin muuhun vai soitanko vielä seuraavana päivänä. En tiedä, onnistuuko, mutta sillä lailla tulee mieleen. Sitten mitä on kysellyt nyt tässä muilta, niin lyhytaikaiset perhehoitajat, kenen kanssa itse on nyt jutellut, en toki kaikkien, niin kokee just sitä, että siinä tarvitsisi niin kuin paljon nykyistä enemmän tukea, että se keskimäärin kerran kuukaudessa tapaaminen niin ei riitä. Että semmoista viestiä on saanut ja nämä on tietysti vain yksittäisten ihmisten ja mun omia kokemuksia, että ei varmasti kaikkien. Ja sitten on myös tämä erityisryhmä, jotka toimii yksin perhehoitajina. Ja sieltä semmoiselta henkilöltä on saanut viestiä, että on saanut erinomaisesti tukea, joka on tietysti tärkeää, koska toimii yksin, ei ole siinä perheessä toista aikuista, kenen kanssa jakaa niitä asioita. No sitten meillä on tämä tukimuotona tämä työnohjaus, josta täälläkin on nyt puhuttu, ja ryhmätyönohjausta, mikä joskus on varmasti hyvinkin paikallaan ja on toimiva, on itsekin semmoiseen osallistunut, mutta joskus on semmoisia asioita, mitä ei halua lähteä mihinkään ryhmään, vaikka siellä on kuin vaitiolovelvollisia
kumppaneita siellä ryhmässä, niin ei halua lähteä niitä sinne ryhmään jakamaan, vaan ne on ihan niin semmoisia henkilökohtaisia asioita siinä perheessä, että se yksilötyönohjaus on tosiaankin välttämätöntä. Mä oon tämän 12 vuoden aikana noin 10 vuoden kohdalla ensimmäisen kerran sitä pyytänyt ja jouduin aika lailla tekemään töitä, että sain sitä. Mutta sitten sain, kävin vain 3 kertaa ja se auttoi. Mä pääsin siitä jutusta ohi tai yli. Sitten noista, ainakin tällä alueella noista täydennyskoulutuksista, niin niistä täytyy antaa kiitosta. Niitä me saadaan kyllä hyvin ja hyviä koulutuksia. Ne on kyllä ihan kivoja. Hyvää tukea. Annanko sulle sitten puheenvuoron? Joo, eli mä oon Satu Rekola-Muhonen, Päijät-Hämeen sijaisvanhempien puheenjohtaja. Ja mä oon toiminut sijaisvanhempana vuodesta 2001 vuoteen 2016, jolloin meidän sijoitus päättyi, keskeytyi. Ja ollaan toimittu lomaperheenä, tukiperheenä, lyhytaikaisena perheenä ja tällä hetkellä mä vedän pienryhmää Lahden seudulla. Me ollaan varmaan 13 vuotta mä oon ollut siinä ryhmässä, että tosi pitkäaikainen ryhmä. Ja se on semmoinen, minkä mä niin kuin koen tärkeimmäksi tueksi itselleni. Et se ei ole, mun kohdalla ei ole se sosiaalityöntekijän tuki, vaan pikemminkin se vertaistuki. Että on sellaisia ihmisiä, kenelle mä voin puhua ja ketkä tietää sen taustan. Että ei aina tarvitse alkaa niin kuin alusta kertomaan aina niitä samoja asioita. Niitä on kerennyt kertomaan tämän 15 vuoden aikana aika moneen kertaan ja monelle eri ihmiselle aina uudestaan ja uudestaan. Ja mä kyselin lähinnä sijaisvanhemmilta meidän pienryhmässä esimerkiksi, että minkälaista tukea he olisivat tarvinneet ja tarvitsevat tällä hetkellä. Niin siellä nousi niin kuin pääasiaksi tämä, että perhehoitaja saa sosiaalityöntekijän kiinni helposti. Että se helposti, tai sosiaalityöntekijä on myös helposti saatavilla, ettei tarvitse soittaa monena päivänä, koska monesti tilanteet tulee nopeasti ja ne saattaa olla hektisiä, niin aina seuraavana päivänä pitää muistaa uudestaan ja uudestaan. Ja sitten ne tilanteet monesti jo muuttuukin ja niistä saattaa tulla tosi hankaliakin kerkeä tulemaan sen ajan kuluessa. Ja sitten se, että apua ja tukea on, jos lapsesta on kyse, niin tarpeeksi niin kuin saatavilla. Ja niistä tiedetään ja niistä kerrotaan niistä tukimuodoista, että mitä voi saada lapselle. Ja sitten kun oli kyse myös lapsen biologisista vanhemmista, niin yksi kokemus oli semmoinen, että sitä lapsen biologista vanhempaa ei saa unohtaa sen sijoituksen aikana missään tapauksessa, vaan että se sosiaalityöntekijä kävisi aina kertaa, niin kuin tietysti sen biologisen äidin tai isän toivomuksesta käytäisi aina sitä samaa asiaa, vaikka kuinka monta kertaa uudestaan, koska se on niin kipeä asia monesti heille. Sitä ei tehtäisi pelkästään niin kuin sen sijoituksen alussa, vaan tarpeeksi monta kertaa, että se pystyy niin kuin työstämään sen asian. Ja sitten koettiin tärkeäksi tämmöinen asia, että sosiaalityöntekijän ja tietysti koko perhehoidon täytyy niin kuin kuunnella perhehoitajaa. Et monesti se ääni, mitä me saadaan, niin välttämättä se ei ole niin semmoinen, saatetaan olla väsyneitä ja kaikkea mahdollista saattaa olla siinä arjen keskellä, niin osattaisiin poimia sieltä ne oleellisimmat osat. Ja sitten oli apua ja tukea nuorillekin. Oli joidenkin ongelma, että nuorilla olisi tietoa sitten myös tästä sen jälkeisestä elämästä, kun täyttää 18, että myös siitä asiasta.